No on niin, ja hyvät perjantait jokaiselle. Mun nimi on Futsu, ja mä menisin puhua pientä infoasiaa tästä meidän top 5 klippisarjasta. Niitä klippejä voi alkaa sendaamaan, ja ihan viestillä, yksityisviestillä täällä YouTubessa, tai sitten, jos on Skypessä kaverina, niin voi myös siellä. Eli siihen viestiin tulee, laittakaa otsikkoon, että top 5, ja sitten siihen se videon linkki siihen mukaan, ja julkisena tai piilotettuna. Sitten on sellainen juttu, että jos te haluatte päästä helposti, niin lähettäkää sellaisia tuoreita klippejä, eli mitä niinku uudempi, sitä parempi. Koska mä en katso niinku sellaisia, mitkä on tosi vanhoja, ja mä en edenkään katso niitä, mitkä on just ollut joillakin muilla kanavilla, jossa on top 5 sarjassa. Eli uudet on aika sellainen osuma nyt tähän, miten pääsee. Eli yksityisviestillä lähetetty linkki ja piilotettu tai julkinen video, niin mä arvioin sen. Ja päivämäärässä mä en tiedä, milloin tää tulee, tää ensimmäinen sarja tai jakso, mutta mä tuun selostamaan sen, ja toivottavasti lähdette klippejä, koska saadaan tää sarja käyntiin tästä, koska ilman teitä tästä ei tuu sarjaa. Ei mitään muuta, hyvät perjantait, ja mulla kelkätä syyslomani, eiköhän vedetä eteenpäin. Se on morjens!